Isät ja äidit valmistautuu tulevaan roolinsa vanhempina eri tavoilla. Mitä se käytännössä tarkoittaa, niin äidit lähtee hakemaan tietoutta äitiydestä, jakamaan kokemuksia äitiydestä. Isät ehkä syttyy tähän prosessiin siinä vaiheessa, kun vatsa on iso. Vauva jo ehkä liikkuu noin 5. kuukaudelta, eli isä konkreettisesti havaitsee tulevan vauvansa olemassaolo. Naiset voi joskus kokea äidit, että isät ikään kuin etäistää tämän tilanteen. Puhuu rahasta, puhuu asunnosta, puhuu hankinnoista, mitä vauvalle hankitaan. Ja mä ajattelen, että on tärkeää muistaa, että tämä on isän tapa rakentaa turvallista pesää omalle lapselle. Ja ehkä semmoinen vaihekin, jossa perinteinen sukupuoli roolijako vähän kärjistyy, eli muuttuu tämmöiseen traditionaaliseen suuntaan. Mitä ihmettä sä oikein touhuut? Mitä jos musta tulee ihan semmonen muodoton pallo? Semmonen kauhea läskimä. Mitäs mä lihon ihan sikana? Tiedätkö, Katallekin tuli melkein 20 kiloa. Miten se voi olla mahdollista, kun vauva painaa jotain 4? Hei, älä nyt viitti, toi on ihan naurettavaa. Kun kohtu kasvaa, niin siellä tietysti verenkierto vähän huononee sinne alaraajoihin ja sitten tulee tosiaan turvotusta jalkoihin. Siihen tietysti kannattaa muistaa, että tukisukkahousut on erittäin hyvä apu. Ja sitten päivän mittaan voi välillä vähän nostaa jalat kohoasentoon, jolloin se myöskin parantaa sitä laskimoverenkiertoa ja jalkojen turvotus helpottuu. Sitten tietysti, kun usein vielä siihen liittyy herkästi ylävatsavaivojakin, mahalaukkukin joutuu hyvin tiukoille ja ahtaalle. Ja silloin se, että syödään pienempiä aterioita tiheämmin, niin on kaikin puolin hyvä asia. No, raskaus tosiaan se lisää äidin energiaravintoaineiden tarvetta. Äiti tarvitsee niitä itse enemmän voidakseen hyvin ja sitten tietysti se kehittyvä sikiö tarvitsee ravintoaineita kasvaakseen ja kehittyäkseen. Ja monestihan sanotaan, että voi syödä 2 edestä, mutta se ei ihan pidä paikkaansa. Sillä alkuraskaudessa itse asiassa energiansaanti lisääntyy hyvin vähän. Ja loppuraskaudenkin tai raskauden 2 viimeisen kolmanneksen aikana niin se energian lisäys on sellaista luokkaa, että juusto voi leivällä maitolasillisella ja 1 hedelmällä sen energian lisäyksen saa täytettyä, että 2 edestä ei tarvitse kuitenkaan syödä. No, parasta on, että syö monipuolisesti, riittävästi ja säännöllisesti. Ja tavallaan sillä tavalla pystyy varmistamaan se oma hyvinvointinsa ja toisaalta, että sikiö kasvaa ja kehittyy normaalisti ja hyvin. No, suolaa on hyvä käyttää kohtuudella, koska se lisää turvotusta ja nesteen kertymistä elimistöä ja toisaalta rasittaa sen äidin munuaisia. Terveellinen monipuolinen ruokavalio riittää hyvin pitkälle, mutta D-vitamiini on esimerkiksi yksi sellainen ravintoaine, jonka saanti talvikuukausina maaliskuusta lokakuuhun on riittämätöntä raskaana olevilla pelkästään ruoasta. Sitten yksilöllisesti vähän se äidin ruokavalion ja ravitsemustilan mukaan niin voidaan sitten käyttää foolihappo, rauta tai kalsiumlisää. Että foolihappoa tulisi saada sitten jo ennen raskautta, eli siinä ennen hedelmöittymistä ja sitten ihan raskauden alkuvaiheessa. Ja se on ravintoaine, joka vähentää sitten tämmöistä lapsen hermostoputken sulkeutumishäiriön riskiä. Rauta on sitten taas semmoinen ravintoaine, jonka saanti nuorilla naisilla on alle suositusten ja kuitenkin raskaus lisää sitä raudan tarvetta. Ja sitten kalsiumia silloin, jos maitovalmisteiden käyttö on kovin niukkaa. Että toki nykyään on paljon jo muitakin kuin maitovalmisteita, jotka on kalsiumtäydennettyjä. Joo, no on tiettyjä sellaisia ruoka-aineita, joiden syömistä tai juomista ei suositella raskauden aikana tai sitten olisi syytä rajoittaa niiden käyttöä. Ja tässä takana ajatus ihan siinä, että tietyt ruoka-aineet saattavat olla haitallisia sille sikiön kehitykselle. Eikä tässä sikiön etua ja sen äidin edun edelle. Nämä pehmeät pasteurimattomasta maidosta tehdyt juustot niin on tässä rajoitettavien ruokien listalla sen takia, että ne sisältää tämmöisen listeria-bakteerin riskin. No, listeria on periaatteessa maaperässä meidän ympärillä, minkä takia esimerkiksi kasvikset ja vihannekset on hyvä pestä ja juurekset myös kuoria. Ja terveille normaalille ihmisille siitä ei ole haittaa, mutta sitten riskiryhmille, kuten raskaana oleville naisille, niin pyritään varmuuden vuoksi välttämään tuotteita, joista on riski saada tätä listeriaa, koska se voi aiheuttaa keskenmenoa. Ei allergioiden kehittymisen pelossa tarvitse mitään välttää. Äiti välttää vain niitä ruoka-aineita, joille itse on allerginen, jotka aiheuttaa hänelle oireita.
S-etukorttia löytyykö? Ai niin, joo. Ei, maksetaan itse sillä S-etukortilla. Eikö sitten saada se maksu tapahtua? Just joo, aivan. Pankki vai luotto? Pankille, kiitos. Ja allekirjoitus. Ja näin, olkaa hyvä. Kiitos. Kiitoksia. Saataisiko me vielä yksi kassi?